saatana. Okei, okay, no vittu, Steam pöllis veljeltä. Sen muija. Hiire. Nää tuo on hiirimato. 3-4. Hän lutsa me jaa. Oi, lähden jaa popia. Taas kuunnellaan seuraa infoja, niin. Nää on niinku vielä äijä. Jee! Sä pärjää 19 hoppaa. Mitä? Mitä sanoit? Bum. Anteeksi, mitä? Tulee sortista vastaan kappi. Yes. Oho. You so bad. Affirmative. Tää on niin taas tätä. Meidän paja pelaa ja vastaa niitä paja. Mä pittiin, mä pittiin pääsen. Mikä? Mikä vittu juttu? Kerket et! Vittu! Oli kyllä nätti! Millä vittu munkilla? Tässä on random shit vittu. Suosta tommi video. Yleisö. Enjoy that. Back. You lead the way. Tunnelista saattaa tulla toinen. Hyvin sä Tomi teit muhu. Ei kummat. No, ne oli kirkkauksissa. Hallittu. Hallittu. Mä en tiedä miksi te nauratte. Tähän oli perus. Niin oli oikeesti hallittu. Ihan vittu kaunis. Tuo oli kyllä hyvä. Ai kiinni.